Hyvää päivää kaikille ihanille rakkaille katsojille! Tässä videossa me pelasin Yksedin tekemää minipeliä sen kellaripalvelimella. Tässä minipelissä sä aloitat pienellä alueella ja kun sä kerät XP:tä, tää sun alue kasvaa suuremmaksi. Mutta vähäkö ties Yksed tai muovipullo sitä, että mä oon pelisuunnittelija ja mä löysin tästä pari exploittia, joiden avulla me pystyn siirtelemään tavaroita maailman toiselta puolelta maailman toiselle puolelle rikkoen koko pelin. Ja luottakaa, kun me sanon, että se ei ollut ainut outo asia, mitä tässä videossa tapahtuu. Mie toivon, että te nautitte tästä videosta. Ja hei, muistakaa tykätä ja tilata mun kanava, jos sille tuntuu, koska se oikeesti merkitsee mulle aika paljon, että te nautitte näistä mun videoista ja että mie pystyn edelleen tehdä niitä. Mut hei, sen pitempiä puheitta, nauttikaa videosta, ihanat rakkaat katsojat, ja katsotaan mitä seuraavassa videossa tapahtuu. Moi moi! Okei, mie kuulin, että pelikontti on tullut uusi minipeli, mun täytyy totta kai masteroida se. Mitä te luulette, että mie teen mun vapaa-ajalla? Vietän järkevää perhe-elämää, pidän mun elämän kasassa. Ei, mie grindaan joitakin Yksedin ja muovipullon minipelejä. Okei, se on Border Survival tässä, kyllä. Meillä on täydellinen suunnitelma siihen, mitä me teen Border Survivalissa. Me tiedän tismalleen, miten me tuun ole paras tässä pelissä. Help, teleporttaa, aloita, poista, kuole, spawn. Okei. RTP, okei. Me tuun tarvitsee tietyn alueen. Me tarviin aika tarkkaan just tietyn alueen ennen kuin me rupeen pelaa tätä. Joku on varmasti on luutanut tuon tai jotain muuta, me en ole täysin varma. Me uskon, että sinä et pidä tavaroita, kun se aloitat pelin alusta, joten se on asia. Joo, tämä alue ei ole semmoinen, mitä minä tarvin. Tässä alueessa on... Joku on kuollut tänne, rip. Tämä alue ei ole se, mitä minä haen. Minä toivon, että tässä lähellä saattaisi olla... Voi ei! Joku on kuollut creeperille tässä. Joku on kävellyt ulos ja räjähtänyt creeperille. Ei... Okei, joo, tämä paikka ei ole minulle. Voit käyttää uudelleen yhden sekunnin kuluttua. Saanko minä käyttää sitä nyt? Kiitos. X-Buffni on just tuossa. X-Buffni on just tuossa. Kauanko tässä on? Joo, 30 sekuntia pitää ottaa. Okei. Jokikaan ei toisaalta ole huono vaihtoehto, mutta minä en ole vielä varma, että haluanko me laittaa koko mun peliä yhden tuollaisen jutun varaan. Minulla ei ole teksturipäkkiä päällä, eli tuon serverin antama tuo aurinko. Minä tarviin yhden tietyn alueen, mutta ikävä kyllä se ei nyt näytä olevan minun saavutettavissa, ainakaan toistaiseksi. Tää on puoliksi lupaava, tiedättekö? Tää on puoliksi fine. Mä en ole varma, että haluanko me ottaa tätä chanssia, koska toisaalta minulla on siis suunnitelmissa se, että mä teen automaattisen XP-farmin ja minun saan vaan afkata 3 viikkoa. Mutta mä en ole varma, että haluanko me tehdä sen käyttäen hiekkaa. Tai siis tätä merilevää vai kaktuksia. Niin me haluaisin löytää viidakon, joka on joen vieressä, niin me voin kalastaa XP:tä sekä sitten lopulta ruveta farmaan loputtomasti sitä. Se on mun tämän hetkinen suunnitelma, mutta toisaalta se onnistuu myös kelpillä. Mutta me en ole varma, onko kelppi tarpeeksi hyvää siihen XP-saantiin. Okei, no tässä on ihan ok aloitus. Kiitos, mä löysin pukin, hahaa! Hetkinen, jos mä voin avata arkkuja, sehän tarkoittaa... Säilyyköhän nää ennen kuin mä aloitan pelin? Se on se mun kysymys. Koska jos mä en pystynyt säilyttämään näitä ikuisuuksia, näitä tavaroita, niin... Mä voin periaatteessa kerätä maailmasta eri resursseja, kuolla, ja... laittaa ne tavarat hopperiin, ja se hopperi menee arkkuun, ja sit mä vaan otan ne tavarat sieltä arkusta ja siirryn muualle. Okei, no nyt me ollaan maailmanrajalla. Tätä me ei välttämättä halua. Joo, me ainakin pidän mun tavarat inventorissa, jos me tuun takaisin spawnille. Onks creeperit vihaisin mulle ATM? Ei, niitä ei kiinnosta ollenkaan. Okei. Tiedättekö, alkuun me voidaan tehdä vaan pari testiä, mä veikkaan, ja näiden testien avulla me voi sitten päättää, että mitä ihmettä me tuun tulevaisuudessa tekemään. Eli... Joo. Mennään takaisin spawnille ja hypätään tuohon alas ja tehdään pari koetta.
Okei, meillä on nyt tämä pikku alue, jossa me voidaan itkeä rauhassa. Ja tehtävänä on tehdä hopperi, kuolla sen päälle. Kaikki omat menee arkkuun, voinko me siirtää ne muualle? Toinen kysymys. Tosin ongelmana se, että me en voi tehdä täällä yhtään mitään. Me on nyt kirjaimellisesti jumissa. Me vähän ammuin itteni jalkaan tässä, okei? Mutta jos minun täytyy karata alueelta, se onnistuu. Mennään tähän viereen ja otetaan tässä. Auto jump gringe. Okei, asia, joka minua häiritsee eniten, on se, että minulla ei ole suoraa taivasnäkymää, niin tuo paikka, minne yritän kaivaa, on täysin pimeänä. Noin. Nyt sen pitäisi olla hieman parempi, ja näen jopa, kun minä kaivan suoraan alaspäin laavaa ja kuolen. Toinen kysymys on sitten, että millä todennäköisyydellä minä löydän 0 rautaa, ja joudun sitten aloittaa koko homman ihan alusta. Onkohan tuo creeper vihainen minulle nyt? Ehkä vaan parempi olla kyykyssä eikä kyseenalaistaa. Jos ei näe minua, niin se ei tapa minua. Minä toivon ainakin näin. Okei, ehkä se näkee minut ja melkein tappaa minut. Luola. Tämä ei just nyt ehkä ole paras asia minun elämässä. Tehdään vaan näin ja jatketaan alaspäin. Minä en halua sekaantua tähän paikkaan. Hetkinen, miksi minä ylipäätään... Eiks mie vaan voi... Eiks se vaan oo loogisinta, että mie... Siis enks mie voi vaan... Eiks mie voi vaan... Ja sit sen jälkeen mie vaan... Niin kun... Okei, pois. Mä oon nyt kirjaimellisesti vienyt kaiken hauskan tästä pelistä ja muuttanut tän normaaliksi Minecraftiksi, mut minkäs teet? Mitä sä oot tehnyt pelistä liian helpon? Tupu the Mastermind. Mie voi jo kuvitella sen clickbait-video-otsikon, että mie kokonaan tuhosin... muovipullon ja Jyksedin minipelin. Siis ai, god damn. Ihmiset on tehnyt sitä aikaisemminkin. Tää on nerokasta. Jou. Harmi, mä en voi nostaa noita tuosta maasta, mutta mikä teet? Mut se tarkoittaa vaan sitä, että mä voin farmata tässä lähialueella kaikkea, mitä me tarvii, ja sit mä vaan menen toiseen paikkaan ja elän siellä. Eli joo, helpot aloitustavarat tästä. Etenkin, kun on tämmönen pieni laavaresistanssi. Okei, no tää luola ei ollut kauhean hyvä, mut minkäs mie teen, kun menen vaan takas Spavnille ja etin toisen paikan. Ainut huono puoli saattaa olla se, että mun pitää juosta Spavnilta takas aina siihen samaan paikkaan, niin mien kauhean pitkälle kehtaan lähteä. Mutta siitä huolimatta mie voin vaan säilyttää mun tavarat ikuisesti, jos mie haluan. Ja nyt skipataan seuraavaan oikean elämän päivään. Okei, sointula on tällä hetkellä auki. Se on joku uusi minipeli, mutta no, tuossa on Mr. Rockis. Terve Mr. Rockis, me tiedän kaverin. Ihan kiva tyyppi. Mutta mie menen pelikonttiin. Jykset ja muovipullo sanoi, että servulle ei mahdu. Nyt valehteli aika kovaa. Meille sanottiin, että servulle ei mahdu, mutta kyllä tänne pääsee ihan helposti. No niin, nyt me pääsen itse asiassa pelaamaan kunnolla. Ja ainut haaste, mikä tässä pelimuodossa saattaa olla, on se, että joku vie mun tavarat, tiedättekö? Minun on varmaanko ne korjannut tätä bugia tässä yön aikana, ja sen takia minun hieman peloissani, että kannattaako minun exploittaa tätä enää. Sehän selvii sillä, että me vaan menen spawnille. Ja sen jälkeen me vaan etin sen mun arkun ja avaan sen. Hei, kato, tuo mun veneesi on mennyt creeperi, söpöä. Kun me avaan tän arkun. Joo, me saan arkun vielä auki. Ja me voin. Kyllä, toimii. Tervehdys, Apple. Sori, mun täytyy jatkaa matkaa. Tähän johonkin lähelle paikka. Missä ihmiset ei nyt suoraan varasta kaikkea. Muistatko, että pitää olla tilaajien päässä? Commander, ei mitään käsitystä paljon se tarvit YouTube-rankkiin tavaraa. Hei, kokaat! Ihmiset kiusaa minun, mutta ottakaa vaan, kun me rikon tämän pelin ihan totaalisesti. Minulla ei ole vielä nyt mitään kovin kriittistä, jota minä en saisi muualta. Plus tuolla joku toinen pelaaja tuolla ylhäällä. Tiedättekö, ehkä me vaan... Pelaan tätä legitisti. Mie saan jo clickbait-otsikon siitä. No ei se ole clickbait, koska se oikeasti tapahtuu tässä videossa. Mie en valheellu, kun mie sanoin, että mie rikon tän. Tosi, mie on varma, että onko se sallittuu. Mie on varma, että onko se oikea juttu, että sä voit vaan varastaa multa tyypiltä niinku tavaraa. Älkää huoliko, mie rikon tänä minipelin vielä 10 kertaa pahemmin, mitä mie on jo vielä tässä videossa tehnyt.
Joku lyppä vienyt mun furnasesta yli 2 stackia hiiltä. Jees, eli ihmiset tietää tän ja se ei luultavasti oo sitten bugi. Ehkä. Mie oletan. Mut se on anyway ihan järkyttävän broken ATM. Ja sitä voi exploitata niin kuin loputtomiin periaatteessa, että me voi siirtyä paikasta paikkaan. Tiedättekö missä 10 kertaa paremman idean? Meillä on toinen Minecraft-käyttäjä, niin me voin nyt mennä kasuaalisesti pelaa tällä käyttäjällä jonnekin. Ja sitten me on toisella käyttäjällä, me keksii jotakin. Joo, me teen näin. Toinen vaihtoehto on, että me vaan niin kuin aloitan tässä ja muuraan Spafnin umpeen, joka olisi toisaalta ihan järkyttävän hauskaa, mutta sitten taas toisaalta hieman. Mutta anyway, tehdään RTP ja mennään jonnekin pelaamaan. Mie kovasti haluaisin sen aavikon. Mie oikeasti kovasti haluaisin sen aavikon, mutta mie en ole varma, onko se mahdollista. Ja mie tein niinku vahingossa tämmösen pro-hypyn, että mie hyppäsin tuosta tuohon. YT-rooli on selkeästi vahvempi kuin OP-rooli. Jep. Jeppo. Vielä OP-mpaa olisi, jos mie löytäisin bambua ja saisin sen miun matkaan jonnekin. Okei, mie tiedän nyt tismalleen, mitä mie teen, okei? Tän yön aikana mie tuun pelaa tätä peliä kauheasti. Mie perustan mun päätukikohdan jonnekin, ja mun toisella Minecraft-käyttäjällä... Hei, kato, mie löysin kun tavarat. Haluanko mie aloittaa mun pelin tähän? Onko tässä mitään järkevää? Mie sattoisin XP-tä tuosta maasta harmillista. Tuossa on povi, hieman rautaa, kultaa. Ei ole mitään, millä mie nyt niinku voittasin tämän pelin, niin mie en halua nyt tehdä tähän beissiä ja sitten kävellä 2000 blokkia hakemaan noita tavaroita. Tässä on kylää. Ainut kysymys on, että onko täällä kylässä villagereja. Joinks. Hetkinen. Justain, voiks mie tradettaa villagerejen kanssa, kun mie... Joo, mie ei nähty mitään. Lähinnä, että mitä kaikkea mie voin tehdä ilman, että mie perustan beissiä, koska se on kriittistä tietoa. Se on hyvin tärkeää, että mitä kaikkea mie voin tehdä ilman, että mie perustan beissiä, koska jos mie nyt voin vaan, mie voin respawn point set, jos mie kuolen, synnyks mie takas tänne. Mie en tiedä, mutta se on vaihtoehto. Tai ainakin mahdollisuus. Koska mun suurin epäily tällä hetkellä on se, että mie voin tradettaa villagereen kanssa, kun mie en ole laittanut mun beissiä alas. Niin siis sehän olisi ihan järkyttävän OP. Vai mitä lehmä? Okei, vaikuttaa sille, että mie voin tradettaa niiden villagereen kanssa, mutta sinne tuli muita pelaajia, niin mie lähdin karkuun, koska mie on antisosiaalinen. Mut mie edelleen yritän etsiä maailmanraja täydellistä. Täältä tuskin löytyy viidakkoa, tai ei viidakkoa, vaan kaktuksia. Mut jos löytyy, niin mie on positiivisesti yllättynyt. Tuossa olisi käynyt pahasti, ellei mie olisi tässä erikoismuodossa, että mie en voi kuolla. Jaiks, tuolla on luola vesiputouksen takana. Joku kuoli levelillä 11, tuo varmaan sattuu. Mie rupean etsiä kaktuksia. Mie toivon, että mie löydän niitä jossain kohtaa. Okei, tiedättekö mitä katsojat? Tää saattaa kuulostaa hullulle, mutta mie jään tähän. Mulla on laavaa tuossa, joka on erittäin tärkeä resurssi. Mie saan kelppiä tästä. Ja kelppiä pystyy kasvattaa. Mutta nyt saatatte olla alkuun silleen, mutta ei sulla ole puita, millä sä voit aloittaa tätä seikkailun. Johon mie vastaan. Mie saatan olla hieman varustautunut tähän taisteluun. Mut joo. Kaikki vaikuttaa hyvälle. Mulla ei ole dirttiä, niin mun pitää olla varovainen siinä, että mie saan hieman dirttiä tähän mun aloituskohtaan. Mie aloitan jostain tästä. Niin mulla tulee varmasti menee hyvin. Et joo, nähdään katsojat pian ja mie toivon saavuttavani jotain. Mie todellakin toivon saavuttavani jotain. Mie luultavasti tuun vaan farmaan näitä perunoita, mitä mulla on. Tää saattaa olla huono tai mahtava idea. Mie saan nää blokit käyttööni. Ei mitään indikaattoria siitä, että onko täällä mitään arvokasta vieressä. Joten hei, auta kun lotota ja jos ei muuta, niin ottaa yöhön, että mobit hyökkää kimppuun. Eli mennään tällä. Tässä on hyvä. Tuosta pääsee suoraan tuohon laavalle. Ainakin suhteellisen nopeasti.
Minä nyt taktikoin tätä hieman liikaa, mutta mennään tällä. No. Oh god, se poistaa mun inventorin. Hups. Ei hätää. Minulla on joka tapauksessa suunnitelma siitä, mitä me tuun tulevaisuudessa tekemään. Me epäonnistuin tässä. Tämä on hyvä tieto tietää nyt, mutta tämä ei tule pysäyttää minua tulevaisuudessa. Minä haluan, että kaverit tietää, että tämä ei tule pysäyttää minua tulevaisuudessa. Mun täytyy vaan seikkailla eteenpäin ja löytää shipwreck. Ja toivoit, että me saan siitä tarpeeksi puuta, että me voin testata tätä asiaa. Koska jos me voin tiputtaa tavaroita maahan, niin me on jo tosi pitkälle kohti voittoa. Ja minkä käsittääkseni myöskään voi tukehtua veden alle tässä vaiheessa, joka on tosi hyvä, joka on tosi hyvä asia. Okei, mie sain vielä tyhmemmän idean. Mie sain 10 kertaa tyhmemmän idean, ja tää on naurettava edes. Jos tää toimii, niin tää on niin big brain move, että mie en tiedä, onko tää edes laillista. Eli jos mie teen BS-aloita, ja hakkaan tän puun, otetaan hieman lehtiäkin mukaan ihan varoilta. Okei, se puu ei tiputtanut yhtään lehdistä saplingeiksi, mutta se ei ole paha asia, koska mie voin ottaa tän. Napata nuo tikut tuolta ja tehdä arkun. Ja minun pääkysymys nyt on. Mä otan tämänkin tähän arkkuun. Minun pääkysymys nyt on. Tää on hidasta. Tää on tuskallista, mutta tää onnistuu. Me siirrän kaikki nämä tavarat tuohon, että me voi aloittaa pelin tuosta. Me siirrän tämän arkun tavarat tuonne hitaasti, että me voi aloittaa pelin siitä. Näkyy läsit, kun me on epäonnistunut tässä. Ja jos minusta pitää tulla kuolematon, me teen vaan näin. Nice. Tää on täydellistä. Tää on täydellistä ja tyhmää. Me sanon nyt, että tää on täysin tyhmää ja idioottimaista, mut testi. Jos me tiputan tämän tikun maahan. Me voin tiputtaa sen maahan. Okei, me voin trikkaa creeperit räjähtää. Mä oon löytänyt tästä nyt vähän kriittisiä bugeja. Okei. Eli jos me teen alueen, me voin napata itemit. Joo, me en ole varma, mitä me teen, koska siis yksi idea, mikä minulla nyt on, joka tuli taas päähän, me on pelisuunnittelija, antakaa minulle anteeksi. Niin, jos me löydän paikan, missä on tavaroita, me aloitan pelin siinä. Sen jälkeen me teen sen veneen, karkaan siltä alueelta, tuon ne tavarat tähän arkkuun. Ja jatkan pelaamista. Hyvin mielenkiintoista, mutta ennen sitä minä voisin hieman kyllä avittaa itseäni tässä pelissä. Exploits, my dudes, exploits. Minä pelaan tätä peliä ilman, että minä pelaan tätä peliä. Okei, ennen kuin minä jatkan, minä vahingossa sututin 2 zombia, niin me haluan nyt vaan testata, okei? Siistii. Kerrassaan. Ja itse asiassa, ei, minä en vielä tarvii tuota, minä en vielä tarvii tuota. Tää creeperi on hieman tiellä. Haloo? Kana melkein kuoli. Oo, söpö, jotkut miettii netheriin menemistä samalla, kun me pelaan tätä maailmaa täysin rikkinäisesti. Okei, me taas suututin joku zombin. Nää zombit alkaa olla hieman ongelma, yöaikaan etenkin. Mut onneksi yö on kohta ohi. Näkyllä sitten, kun me saamme mun tavarat tuohon. Okei, me saatoin kertoa katsojille, teille rakkaille katsojille siitä, että miten, että me on rikkonut tämän pelin, mutta no, mikä siinä? Me aloitetaan kaikki tavarat tänne, rikotaan arkku, kyllä me kuvaan, me tehdään näin, ja sitten me poistan. Me en ole varmaan, kun ei se hämis on vihainen, nyt on päivä, hämikset ei ole vihaisia päivällä. Sitten mä vaan teen tätä. Me on melkein perillä. Ja sitten kun me saamme mun arkun tuohon, niin voi pojat, työ tuutte näkee jotenkin vielä eeppisempää. Alettaisikohan me olla nyt semmosessa hyvässä kohdassa, jos me vielä kerran poistan ja aloitan tän. Joo, me veikkaisin, että tässä alkaa hyvä olla. Ja vaan siirrän tän tuohon. Kaikki tavarat siihen. Ja me poistan mun alueen. Nyt kaikki tavarat on turvassa, eikä siinä vielä kaikki. Me haluan testata vielä yhtä asiaa ennen kuin me pysyvästi jään asumaan tuohon kohtaan. Nimittäin, jos me hakkaan puun. Okei, me saan vielä hieman lehtiä ennen kuin me lähden. Joo, hyvä peli.
Hyvä peli. Noin, tuossa on mulle thumbnaili. Me rikoin Jykselin minipelin. Ei kai siinä. Outs, me otin damakee. Me unohin kokonaan, että tässä vaiheessa peliä ottaa damakee. Jikes. No, ei kai siinä. God damn it. Jykset, sun peli on rikki, please fix. Siellä ne kaikki on turvallisesti. Ikävä kyllä, minulla ei ollut vaan tarpeeksi puuta, että ne olisi päässyt tänne asti. No? Ei kai siinä. Sanotaan, että me on positiivisesti hämmentynyt ja yllättynyt siitä, että mitä ihmettä minä oikein teen täällä. Itse asiassa me tarvin tätä venettä muualle. Tiedättekö, napataan nää tästä. Aloitetaan. Saadaan nuo. Mennään ulos. Rikotaan vene. Juostaan tänne. Tiputetaan kaikki maahan. Poistetaan. Aloitetaan. Laitetaan tavarat arkkuun. Poistetaan. Tavarat on arkussa ja... otan tän veneen itse asiassa itselleni. Tää zombi luulee, että se voi vahingoittaa minun söpöä. Lähden etsiä muita tärkeitä resursseja minun matkalle, ja toivottakaa minulle onnea. Minä otan minun koordinaatit ylös ja lähden seikkailemaan. Eiköhän me jotakin arvokasta löydä? Näkyillään katsojat. Tässä on kaikki, mitä minä tarviin. Minä saa teitä samalle kohdalle, ikävä kyllä. Onko tässä yhtään? No, tässä on. Tässä on ihan hyvin kaikki samassa. Toivotaan vaan, että tältä ei tule monstereita, jotka murhaa minut. Oh god, minun ohin tiputtaa minun veneen maahan. No, minkäs teet? Minä voin vielä joka tapauksessa pelastaa tämän homman. Koivun lehdet olisi kiva lisää minun kokoelmaan. Tämä on just tuossa. Kiitos. Alueesta ulos. Ja näin, takas kotiin. Mun kokoelma alkaa olla nätti. Mie haluaisin vielä jotain hieman eksoottisempaa ennen kuin mie aloitan, mutta mulla alkaa olla sukarkaneja, pumpkineja ja ylipäätään vähän kaikkea. Tää on aika kaukana spavnista, mutta mulla on kirjaimellisesti loputon ruoka, jos mie käyn spavnilla. Tää pistää mut miettimään. Mie keräilen luksustavaroita. Työ tiedätte nyt, miten mie teen sen, niin mie keräilen tavaroita ja katsotaan, mitä mie keksin. Hei, voinko me käyttää tuota peli? Hello, voinko minä kiltisti nyt? Itse kun mulla ei ole sprinttiä, tästä tulee paljon hankalampaa ilman sprinttiä. Voinko me vaan niin kun mennä netheriin? Se poistaa mun veneen, tuo hyvä tietää. Onko nether täysin vapaata riistaa? Saanko netherissä liikkuu vapaasti? Jos netherissä saa liikkuu vapaasti, tämä peli on completely rigged. Tervehdys. Minulla on... Malmiklikkerin teksturepäkki päällä, jonka takia minä näen kaiken tuolleen jännästi. Ja hei, minun HP-t resettas. Minun täytyy nyt varmistaa, voinko minä rikkoa kaikkea täällä ihan vapaasti? Siis, onko se nether free zone? Joo, nether on free zone! Mutta ennen kuin me teemme mitään tätä suurempaa, mun täytyy testata, että toimiiko tämä. Voinko me vaan viedä tämän takaisin Overworldiin? Ei! Mulla on eri inventorit. Joo, mä en ole tehnyt mitään muuta kuin rikkonut tätä minipeliä. Siis, mä en ole kirjaimellisesti pelannut tätä. Mun piti niinku pelata ja päästä parhaaksi pelaajaksi, mutta toistaiseksi tämä on mennyt vaan siihen, että mä oon exploitannut tätä peliä niin paljon, että tässä ei enää mitään järkeä. Muovipullo, please. Help. Pääsenkö me spavnille normaalisti? Olen hämmentynyt. Ei hätää, muovipullo. Mie keksin ratkaisu sun ongelmaan. Se vie minut tähän, eihän tää nyt toimi, god damn it.
aumeton damage ja jutut on vihaisia. Mitä tää on? Tää on kvartsia. Tää on kvartsia. Tuo on, joo. Mun täytyy päästä jotenkin takas tuonne. Ja sit otetaan muovipulloa kiltisti. Jou, herra jykseni! Me saas justakin... Moro jyk! Kattokaa, siinä se on. Tuijottaa minua muuten hyvin vihaisesti, kaveri. Let's go! Tällä hetkellä me yritin saada muovipulloa lisäämään systeemin, että kun poistaa tuon oman alueen, niin HP tulisi täyteen. Tällä tavalla me pystyisin hiilaa jatkuvasti samalla, kun me liikun ympäri maailmaa siirrelleen minun tavaroita tällä exploitilla. Katsotaan, uskooko muovipullo tämän. Katsotaan, saanko me muovipullon baittaamaan siihen, että se full hiilaa minut. Suurin osa pelaamisesta on sosiaalista insinööreintiä. Koska jos me saan muovipullon hiilaa minut. Minä nyt katson, että pitääkö minun hypätä kalliolta ennen kuin me saan full HP. Minun täytyy piilottaa todisteet. Älä kerro kellekään! Salaisuutesi on turvassa kanssa. Hetkinen. Mitä minä just tein? Minä löysin X-rayn. Me voi nähdä pikselin verran toiselle puolelle. Kattokaa tätä. Me on Nero. Tuo vanilla bugi. PS. Eikö hetkinen, me en saa tätä venettä. God damn it! Nyt me en saa tuota venettä, koska me tiputin sen maahan. Antaa olla. Mennään etsiä jotakin muuta, missä me... Jykset, jos katsot tätä tupun videoa, ei tehnyt mitään. Jep. Se ei tehnyt yhtään mitään, Jykset. PS. Aloita. Kiitos. Viedään tää vene pois. Näin. Nyt on eteen samat kamassa kuin tässä maailmassa. Let's go! Lisää exploittaamista. Nyt mulla menee 10 kertaa paremmin. Kuten huomaatte, tää video kestää melkein puoli tuntia. Me joudun jakaa tän videon kahteen osaan, koska tässä on niin paljon asioita ja mä en vaan yksinkertaisesti voi käydä niitä kaikkia läpi tässä videossa. Ensi videossa me jatkan lisää exploittailua, joten tykätkää, jos te haluatte nähdä tulevaisuudessa samanlaista kontenttia. Jos tää video saa 1000 dislikea taas puolestaan, niin mä en tee toista osaa. Moi moi!